Näitä. Joo, tervetuloa takaisin tänne näin, pelataan Banshee. Joo, mä pistin ton mainin tulen tosta noin. Tosta noin tulemaan. Koska se on ihan hyvä olla. Sieltä saa sitä rautaa sitten ihan mukavasti. Mukavasti saadaan rautaa sieltä niin. Tuolla on taas semmonen helpetinmoinen kasa eläimiä. Eikä saa, että sappuskatkin on tosta tulos näköjään ihan kivasti. Katsotaan. Varmaan valittaa safkasta. Ei ollut eikö joo, uudesta. Kyllä. Produktio on aika nihkeä. Pitäis melkein saada tuo neljäskin tosta noin tulille sitten vissiinkin jossain vaiheessa. Joo, puutkin alkaa loppua. No niitä kyllä tulee kukaan lisää, että ei sen puoleen. Tosin firewood on tossa noin aika lopussa. Joo. Pitäisikö tonne tota... Pistän tonne vähän lisää. Mitä hitoa? Ei nuu, hetkinen. Montas tonne menee? Sinne menee 4. Pistän tonnekin 4 sitten. Noin! No voisko sinne mennä nyt 2 lisää, hei? Joo. Eikö onko mulla 3 näitä? Eikö olihan mulla 3 näitä, aivan. Pistä sitten 9 noita tonne noin, jokaisessa on 3 sitten. Mä ihmettelin, mitä helvettiä tapahtuu. Joo, niinhän mulla olikin nyt 3. Miks täällä on 4? 3. 3. Nyt tääkin pitäis olla 3. Kyllä, kiitti näkemiin. Tuliks maini valmiiksi? Ei vielä. Miten se puuttuu? Nauloja, okei. Okei. Onks meillä yhtään? Yksi labor. Joo. Voitais ottaa tota... Tuota 4 pois, pistä tonne noin. Muutama. Voitais pistää toi tos päälle kanssa, että sinne pari jäbää tekee duunia. Olisin tonne vielä 1. Otetaan tuot guardist yks pois, pistään tonne noin. Vaikka ne on ihan turha pistä nyt sinne, mutta... On nyt valmiiksi siellä, niin... Vedetään ensi kesää tommonen kunnon setti sapuskaa. Pistetään tuonne cabbagea tuonne yhteen. No, miksi se mulla on toinen päällä? Yes, yes. Antaa noita nyt vähän aikaa, että rauhassa noita omia juttuja. Mä saan tonne yksi lisää, okei. Sieltä tuli näköjään lisää laboreja. Antaa noiden puitten tossa vähän kerääntyä. Saadaan sit noi firewoodit täyteen. On mulla cherry treetä tota. Kirsikkapuita voidaan kasvattaa. Se on ihan kiva. Kiva jutska. Oh fuck. Voi tulla vähän kylmä jätkille kohta. Onneksi se on nopea toi talvi. Hei, pitäisikö meitä yksi juttu? Missä sitä on game? Tuolla. Nyt on Celsius-aste tuolla, no niin
Tekin olette ihan perille sitten, kuinka paljon meillä on astetta. Eikä nyt on miinus 6 astetta. Miinus 7. Aika hullua. Mitäs nyt puuttuu? Firewoodi. No sitä kyllä tulee koko ajan lisää, että ihan, että pitäis varmaan tehdä toinenkin tommonen puun hakkaa ja jätkä woodcutteri siis. Jonnekin tänne näin. Joskus. Papau. Safkat loppuu. Ei kyllä lopu. Ei kyllä ole loppumasta. Ei mitään hätää. Tykitellään tosta noin 4 farmia kesällä ja sitä rataa. Puut kyllä voi loppua, se voi olla vähän ikävä jytskä. Tosin tää on late winter jo, että eipä toi haittane. Siellä tulee jo kamaa pelloille. Miksi täällä kukaan tekemässä juttuja? Noni, nyt sinne meni. Nelkytyks. Voitais tää uusi talo kohta, kun saadaan tota rautaa. Toi blacksmithi vie vaan koko ajan meidän raudat. Voitais missä toi disabloida hetkeks. Sitten tehdään yksi talo. Yksi talo johonkin. Vaikka tänne. Tuohon noin. No pistetään tohon noinkin. Noin. Pistetään ne pari pausille tosta noin. Sitten heitään ne tiet tohon ympärille niinku normisti heitetään. Noin. Jos ton koulun pistäis toista päin, se menis näppärästi vissiin ehkä just tohon noin silleen. Siististi. Pitäisikö koittaa? Sitten siihen viereen sais joku toisen saman kokoisen talo. Katsotaan. Katsotaan, mikä sitten on? Ai, nomadei tulis. Kuis paljon sieltä tulee nomadei? 8 nomadia. No otetaan ne 8 nyt. Meillä on tossa noin taloja kumminkin tulossa nyt valmiiksi, niin ehkä tsäkäl menee sinne, niin saada sit vähän työvoimaa ja tollaista mukavaa juttua. Kun Milhel kuultiin jo tosta noin tuolla. Sitten mä haluan noin roadit pois. Noin. Ottakaa ne roadit helvettiin. No ei se nyt ihan mennyt sille, mitä mä suunnittelin. Eli mä pistän tohon noin, joten tosta helvetin iso tommoista tietä tohon noin. Mahtaisiko tohon noin? Ei kyllä mahu. No hitsin pitsi. Pistetään se nyt sittenkin tolleen noin. Ei se niin justiin saa. Mitäs tää valittelee tän? Sanotaan se tonne on low. Hei, tässä on nomadeen nyt tonne duuni. 8 ja 8, noin. Kylläpä noin kasvaa hitaasti noin kävitsit. Noin on melkein valmiin noin viinit. Over
Review Production. Joo, vähän nyt kusee noin meidän safka-juttu. Ui vitsi, vähän kusee törkeästi. Eikä si... Ne kupsahtaa sit sinne, niin ei oo jätä sen jälkeen. No joo, sieltä tulee kyllä safkaa nyt. Oho, nyt kuoli jengi, mitä helvettiä! En noin nopeasti voi kuolla nälkää. Ei haittaa. Nyt kuule, kyllä tulee pikkasen. Pikkasen kusee, pistetään tohon one year. Hirvee tiputus. Kuinka monta sitten kuoli? En tiiä. Varmaan ne kaikki nomadit kuoli. No ei haittaa. 7. No ei se nyt paljon kokeilta. Mitäs täällä on tää? Okei, no pläkysmitys, se on nyt otettiin pois muutenkin. Tuot kuoli näköjään. Vendori. Voi mikä trader tuon, no, en mietiä. No työkalut loppuu. No pistetään toi päälle. Hirveellä sykkeellä on kyllä vetää noin työkalut paskaksi. Joo. Kyllä se pieni tommonen droppi tuli. Töks. Josta about 80 tiputtiin. No ei nyt 80 ollut, joku 70. 72. About. Varmaan joku 10 kupsatiin. No se voi katsoa tosta videolta sitten, jos kiinnostaa. Kattoo vaan se, että kato mitä hittoa, hei. Ei tuunas meitä työkalu. Joo, ei saatana, meidän kyllä kuolee nyt porukka ihan helvetisti nälkää. En tiiä. Voi olla aika loppu lähellä kohta. Nää vetää ihan helvetisti safkaa. Mitä helvettiä? Tää on niinku 52, mitä helvettiä meillä on? 66 ihmistä vetää ihan törkeät määrät sapuskaa vuodesta. Ei oo mitään järkeä. Vähän logitkin loppuu. Hyvä. Mitäs täällä on? Se on jengiä. Joo, jos tää ruokakriisi selvitään, niin pitää kyllä alkaa tekemään sapuskamista enemmän. En tiedä, kannattaisiko näitä kalastajia tehdä, eikä? Siinä on vaan semmonen juttu, että netta tuottaa kovin vähän. Mun ne kyllä tuottaa ympäri vuoden sitä sapuskaa, että siinä on se bonus. Sama juttu noissa Huntereissa, kun nekin tuottaa pitkin vuotta. Sen takia nää Cropfieldit on vähän nihket, kun ne tuottaa tosiaan vaan sen tietyn ajan vuodesta se sapuska. Mutta ne kyllä sit tuottaa sen hirveen määrän yleensä, että siinä sit se... Siinä pitää löytää semmonen balanssi. Joo, nyt kyllä lähtee henki jengiltä. Katsotaan sitä vielä. Kattokaa, mulla on 119 sapuskaa vielä. Ja työkalut loppu. Onks tuot kuollut jätkä mukaan? Eikö meiltä puuttuu... Ironiat. Mitä tää valittaa? Joo. The materials required to perform the work are not available. No käypä hakemas meidän rautaa, tuolla on hirveästi jengiä. Hakkaa nyrkeä sieltä kuka. Rauta itsensä. Joo. Firewood is low. Hyvä juttu. Paljon meillä nyt on? Meillä on 5 laboria. Voitais pistää tonne vähän muuten jengiä lisää farmeihin, kun meillä on 5. Pistää 4. 4. Ah, siellä on pikkasen... Jengi kupsahtanut. Pitäis saada... Kuis monta on nyt menee helkuteen? 16, niin meneekin. Otetaan...
Tuota pari pois. No nyt pitäisi olla kaikissa neljä. Se on vähän nihkeä nyt, kun toi on tota... työkalupula, niin... ne ei vedä ihan täysin nyt systeemin eteenpäin. Ja kaikki loppuu näköjään. Firewood tools. Firewood. Otetaas tuot. Pistetään kaksi ja loput tonne noin hakkauttaa rauta nyt ihan täysin. Tuntuu nyt olevan vaikea homma. Vaikea homma tuo raudahaku. Tosi ilman työkalua se voi olla vähän nihkeä. Silittelee se sieltä malmista irti. Tai mistä malmista tuosta raudasta. Mikä helvetin kallio sieltä just. Joo, kohta muuten kuolee taas jengiin, kattokaa. Stored food on nolla. Joo. No kyllä kasvaa helvetin hitaasti nää. Mitkä helvetin keräkaalit onkaan. Ui vitsi, noin farmeri muuten, voisko olla tosta, joku builderi, 80-vuotias. Nää kupsata tosta. Ihan hyvä. Tää on sitä population controllia. Hehehe. Joo, aika rankkaa semmoista, mutta ihan että... pitää jengi aisoissa. No sieltäkin tulee. No joo. Pistääs tonne. Noin. Koht tulee. Prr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 r
Kohti tippuu 10. Ees tipu. Lähti harvestaa tota noin. Noikin lähtee kohta. No niin, sinne kupsasi eka. Mineri oli se. Harvestakaas toikin tosta. Ei jumala auta ton työkaluhomman kans nyt. Pitää varmaan tehdä toinen blacksmithi. No sinne kuoli seuraava. Farmeri voi perise. Ei sit voinut syödä sitä hernettä sieltä, kun keräs niitä. Eikö minä meidän varastoon? Minulla on vähän nälkä, mutta ei minä viitsi syödä näitä, kun ne on menossa varastoon. Kyllä. Ihme urpo. No, semmosta se on. Hei, siellä on 5-6 tommosta hemmottiin rautaa, mutta miksi ne ei mene tonne? Varmaan meneekin pikkuhiljakkoon. Jee. Mistäs tohon vähän lisää markettijengi? Wow, jee, vähänkö tulee kuolema oikeesti? Tää näyttää erittäin pahalta safkan puolesta. Kuka se nyt kuoli? Miksi se kuoli? Oh, kuoli Kevini. Daniela on sen nimi. Tää kiveksi alle. Tai joku alle. Joo, just sen alle. Ei hitto, katso tätä talvi tästä näin. Tää voi olla mielenkiintoista. Mistä noin farmit helkuttiin? No, voinkin pois tosta noin jotain noin 14. Kun helkuttiin tuota noin. Mistä tää? Ei tonne. Hunter 9. Ehhehe. Cool beans. Joo,
paljon meillä on nyt tavaraa? Meillä on ton verran. Otetaan tuo tommonen sapuska juttu. Rykästään tosta tommonen kalastusmesta. Menee näin päin. Pasautellaan se tuohon noin. Sitten pasautellaan toinen tänne näin. Hetkinen. Trrru, varmaan jokin tähän näin. Joo, hyvä tässä näin. Jeps. Sitten meillä on noita bildereitä tuolla. Pistää 4. Otetaan tosta noin, heitetään tonne 12 loput tonne noin. Okei. Kattokaas kohta. Lähtee henki. Henki kaikilta. Safkat loppuu niitä ihan just nyt. On siellä 12. Ei vitsi, tuli sinne lisää. Hunterit tykitti sieltä tähän lihaa pihalle. Joo. Tää tässä on vaarana aina, kun tota laajentaa vähän liikaa nopeasti, niin sapuskat ei pysy mukana. Ja noi työkalut, ei jumalauta. Joo, sieltä loppuun näköjään noin polttopuutkin. Se on ihan hyvä. Onneksi tää kovin kylmää. Sitten vähän vaatetta päällä, niin kyllä siinä pärjää. Ei vitsi, pitää varmaan toi toinen helkutin blacksmithi tää, kun noin nyt ei osaa saada näitä yhtään mitään tää helvetti. Missä meillä on semmonen blacksmithi? Joo. Se on varmaan tota... tossa. Blacksmithy. Tehdään sen tähän näin. Ollaan niinku lähellä tota... sourcea. Sinne niin. Huhhuh. Niin, nyt meille tota... pitää katsoa toi, kun loppuu winteri tossa noin. Ei helvetti, pistään tohonkin toi biini, kun kasvaa vähän nopeammin. ...220 safkaa. Hyvinhän tää menee tässä. Kenenkään vielä nälkä. Kohta lähtee henki kaikilta. Polttopuutkin vähän vähissä. Joo, ihan että... onks on late winter ja... voidaan ottaa tuota. Ei ku toi. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Paljon se 6? Joo. Mitäs meillä nyt on 14? Okei. Okay. Eikö riitä kaikki pistää? Pistään 12. Jokaisen 3. No mitä mä nyt teen? Hups. Väärään painoin noin. Pistääs ne päälle tosta noin. Sieltä tulee kalastus. Mistä kohta valmiiksi? Jos sinne nyt menisi joku hakkaamaan sitä saatanan taloa. Tuolla on joku pallo. Ei perskele, mitä minä teen? Apua, minne minun menen? Menet sinne farmille nyt, herkutti. Ko ei minä viitsi. Minä menen tänne näin. Tähän on minun paikkani. Sinne niinki pitän, herkutti. Sinne niin jonnekin talo. Joo, näin kivasti menee. No nyt se on vendori, okei. Okay. Ei kai siihen. Mä oon aika yllättynyt, ettei kukaan kuollut tossa... nälkään tossa tota, talven aikana. Tästä on pari kalasta jo. Joo, mitä helputtiin? Ai niin, noin bildereit hankin. Onko me... Blacksmithy vielä, missä ei oo. Nyt on jengi nälkäsi. 5 jäbää ihan nälissä.
kuoli sinne, niin joku runkku. Toinenkin kuoli sinne, ei haittaa yhtään. Ja mitäs hitto? No niin, sieltäkin kuoli joku. Starvation. Tähtivaatio. 69. On taas tottuminen. 25 vuotta. Hyvin näkyy, missä tuli se hirveä ruokapula. Tossa noin. Sitten hommat rupas. Hän toimi sit taas kusee. Ihan jees, sit kohta kusee taas ihan helvetisti. Sinne kupsati taas. Noo, lisää jengiä kuolee. Että... ei haittaa. Voisko ne hakkaa sitä helvetin kiveä? Ei kun rautaa nyt sieltä saataisiin noita työkaluja. Meidän noin kivet perseeseen tuolta noin. Kaikki hakkaamaan rauta. Kiitos. Ihanaa, vähän jengi kuolen. No onneksi niitä tulee lisää. Ai vitsi. Joo, sieltä vähän tippuu porukkani. Ui vitsi, nyt tulee kyllä hirveä piikki tonne noin. Kunnon tiputus. Paljon meillä on porukkani? 60. Eiks meillä 69 äsken ollut tätä? Flipping. Joko se on valmis täällä? 59, 10 kuoluja. Vuoden 24 ruokaongelma. Työkalut loppuja. Safkat loppuja. Ui vitsi, nyt tippuu jenkatka. Oh shit. Jos kaikki muksut kuolee, niin sit on paha juttu. Tosin kyllähän noa voi pistää lisää muksuja tulee, jos tuntuu siltä. Oh yeah, 50. 48. No pitäis ainakin safkaa nyt riittää. 43, 40, joo hyvä. Nyt kiva tommonen ei jumalauta, onko mehkeet? Muhket meininki. No ei tarvitse mennäkään taloja tähän vähän aikaa. No tuottipat jengiltä ja saatanasti farmerit kuolee kaikki. No ei saa, että tässä vähän urpoa jengiltä taas. Alright. 32. Ei persi muuta. Otetaan tot nämä helvettiin. Pistän tonne farmille. Koska se on vähän paha, jos ei kukaan hakenut safkoa tuotuna. Liikku, liikku. Joo, 31 jengi enää. 30, 28, 27. Se on kuitenkin yksi jätkä, se on etä jotain porkkana jossain nurkassa. Joo, ei tässä enää mitään hätää. Ei mitään hätää enää, kuulkaa. No kohta on taas, kun lähtee noin sapuskat helvettiin tosta noin, kun tuli talvi yhtäkkiä. Melkoinen piikki. Kunnon tiputus. Joo, tää voi mennä ihan mielenkiintoiseksi. Ei kai se haittaa. Katsotaan tästä näin ensi kerralla. Ihmetellään se, mitä tapahtuu. Pitää varmaan pistää tuonne kalastuslaitokseen toinen jäbä tuonne toiseen. Ja katso noi hunterit. Mulla on kaksi hunterinä. Pitää vähän säätää noita juttuja tosta noin. Saada sapuskaa ja siitä sitten eteenpäin ihmetellään ja tämmöstä näin. Katsotaan, jos saada toi työkalupula loppumaan ja ei nyt uuteen nousu. Ja silleen. Tää ei voi muuta kuin tippua alaspäin. Täältä tämmöstä. Okei, ei muut.
Nähdään seuraavassa jaksossa. Katsotaan, mitä tapahtuu siellä. Alright. Näin se päähän. Näin. Moro.